ja tota, tämmönen pikkupoikien katupeli juttu tapahtui. Elikkä tota, pikkupojat pelaa kadulla. Paikalliskamppailu, viimeinen minuutti. Oh, rankkari. Ja näin kävi Edinburghin Derbyssä. Viimeinen minuutti, peli oli 0-0. Viimeinen minuutti, rankkari meille. Antti maalissa, mun paras kaveri ja näin pois. Mä ajattelin täällä. Edellisessä pelissä olin tehnyt hattutempu Antin taakse. Ai niin, sitä ei pitänyt sanoa. Ja, tota, ja näin. No, sitten Frank Sose, meidän kapteeni, oli tota, määrätty rankkarin vetäjä. No, minä puupäänä, kun olen, menin Frankin luo. Frank, fuck off, I'm taking it. Otan pallon sen kädestä, Frank, okei, okay, miksu, anna mennä. Ja näin poispäin, pistä sisään. Pallo pilkulle, mä tiesin, Antti oli tosi nopea. Oli tosi nopea. Ja todella terävä, erittäin hyvä torjuja. Ja tota, ajattelin, että jos se aavistaa oikein nurkan, niin se todennäköisesti torjuu. Se kissamaisesti hyppää sen. Ja tota, no, pallo pilkulle. Otin vähän pitemmän vauhdin kuin normaalisti. Annan Antille aikaa hypätä. Tuu palloon. Chippi keskelle. Näin. Tämä oli mun ajatus. Pikkusen saman aikaan kun pallo lähtee mun jalasta, mä ajattelin, että ei hitse, ei oo totta. Se oli kuin, hei, muistan elävästi, se oli kuin hidastettu se tilanne. Pallo leijaa. Antti rötköttää nurkassa, kattoo palloa, mä katon palloa. Hatsifanit maalin takana, kattoo palloa, suu auki kaikki. Pallo osuu ylärimaa ja pomppaa yli. Mä toivon, että maa olisi nielassa. Mä olin sisään. Peli päättyi 0-0. Matsi päättyi, mä olin aivan. Menin tota, niin, kukukoppiin vähin äänin. Manageri odottaa siellä, mä kiersin sen kaukaa, en katsonut silmiin. Istumaan omalle paikalle sinne. Ja tota, manageri tulee mun eteen ja sanoo, you fucking bastard. Do you think you totti? Se oli siitä. Menin omalle tarinaan, että miksi pitää kirjoittaa tuonne viihdyttämään myöskin Ylen kautta ja katsojia, eli tuonne studioon. Ehkä lyhyesti pelistä, mitä odotat ja mikä on lopputulos veikkaa. Siis tähän on hieno homma, että tähän aikaan pre-seasonista me saadaan kaksi Englannin mestaruudesta taistelevaa seuraa tänne. No, joku voi olla Arsun kannalta eri mieltä, taisteleeko mestaruudesta näin. Musta tekee vielä semmoisia hankintoja vielä ennen kuin tota, siirtyykkäminen on umpeen, että on siellä kärkikahimassa. Tulee tänne, tää ei ole mikään liputtelupeli. Ne tulee tänne pelaamaan tosissaan, ne on täydessä iskussa, ne on valmiita kauteen. Ne tulee tänne ottaa mittaa, kattoo tota, niin, kaikkien kunnon. No, hirveesti ei ole enää tehtävissä, kausi alkaa viikon päästä ja tota, me nähdään loistavaa. Mä uskon, että tästä ei tule mitään semmoista tota, niin, boring 0-0. Mä luulen, että tässä mennään kovaa ja maaleja tulee. Mun tulosveikkaus on 2-2. Mä toivon, että Arsenal voittaa. Mun tulosveikkaus, jos löysin teto, niin olisi 2-2. Elikkä uskon, että maaleja tulee. Kiitoksia teille. Nyt tää voidettu ohjelma on sinänsä ohi. Olet tavannut 3-4 entistä valioliigapelaajaa. Kohta näette tuolla aikamoiten läjän lisää. Ja toivottavasti nautitte pelistä ja toivottavasti olette nauttineet tästä jalkapalloilta iltapäivästä. Sen verran tiesi, että suht ajoissa tänne kannattaa mennä, koska tota, siellä on jonot, kun lupa tulee täyteen, voi olla turvata sitä muuta. Varmasti päivä, mitä emme unohda. Ja lisäksi sitten niille, jotka pari-kolme viikon kuluttua tulee uudestaan täyttämään stadionia, kun Suomi kohtaa Espanjan, niin silloin yhtä lepposa miksu totti on lailla johtamassa omaa joukkoa. Veikkaan, että verenpaine on pikkusen korkea. Kiitoksia teille. Kiitos tosi paljon. Kiitos paljon. Nopea kysymys, mitä saisi tullut itselle?